Golf Kahlan avajaisklubi. Kahvila on akustisia tai akustishenkisiä keikkoja joka kesä torstai, paitsi juhannusviikko, eli Turun kahviloissa ja muuta. Ja kaikki ilmaisia ja täällä ollaan sitten kesä ja lisäinfo löytyy telmu.fi-sivuilla esimerkiksi tai telmun Facebook-sivuilla. Ja tänään meillä on kaksi mahtavaa esiintyjää kokoonpanoa. Meillä on myöhemmin soiva Kimshell viijuna ja sitten meillä on tämä ensimmäinen Wailien laite, joka aloittaa. Pieni muistutus. Meillä on tämmöinen hattu, joka on nyt majailee tuossa diskillä, mutta käy sen kanssa hyvässä vaiheessa. Siitä saa tiputtaa, jos taskun pohjalla on ollut jotain kolikoita, mitkä niinku painaa hirveästi. Katsotaan, kevennetään taskuja ja kevennetään mieltä, niin tänne saa tuolla. Menee ihan artisteilija. Pitkemmittä puhetta. Antakaa lämpimät aplodit. Wailien laite, tervetuloa! Videokuva taas sit vissiin YouTubeen. Niin. Saa sit nyt, joo, saa sit kai mennä. Hyvä kutsutaan tässä. Niin. Se on hyvä, että siitä käy ilmi, että se ei yritä olla mikään pro. Saa sit. Joo, vielä moi. Mun täytyy sanoa, että tässä kitarassa ilmeisesti hieno video vähän pienessä. Mutta ei anneta se haitolla. When you're here, breathe down. When you're there, breathe in. Pretense is what you're in for. Pretense is what you asked for.
kuulee äänensä yllättävältä suunnalta. Mitä se tulee vähän niinku kaikkialta. Niin! Mirror. Ei. Sponge. Okei. Okay. Erimielisyyt settilistä tässä vaiheessa. Japati japati jau. Anna mä. Musiikin näkemisestä näin.
Mikä, voisiko sit Friends? Eikö sit Birman, okei. Tota, joo. Itoksi. Let's go.
Palika alla se on. Ah, ton. Tommi Suke Memory Card. Oota, meillä on koulussa. Mä en kyllä I felt so helpless.
have passed, I'm still not stronger. And you're so weak, not so godlike machine, and with such warmth and such kindness in your heart. No.
Sulla oli just jees. Tää on aika kuuma. En tiedä, ette vaan osaa sieltä yleisesti kuvitella, mutta tää on lavalla aika kuuma. Tangerine! Never! Ei lähde. Lame song! Never! Ei kerman vai nahkanen mässäkön. Mutta sit on Anne. Se käy silleen, että Sami tulee fiittamaan. Sitä avaa. Well, like you could play it, you know. Ei oo. Mistä on maailman helposti? There are no drums. Okei, soitetaan. Meillä ei ole kaksi taikaa. Joo, okei. Okay. Like you could play it. In the space between my friends and I, I will survive. Thank you.
never find a home, what will I do? There is no more you. Ehkä kertaakaan läpi, ja sit mä tajusin, että vitsi, nyt tulee kyllä kolmeen kertsiin tätä synaa. Mä etin siitä viimeisestä, kun mä oon pois. Mä huomasin. Itse refleksiivisesti. Se on varmaan hell. Siis hell nyt. Mitä sä hell? Tuo on vedetäkkö. Jonas, mistä biisi kertoo? No, onko se kuullut, mistä mä oon sanonut, että sitä kertoo? En, mutta mä tiedän, mistä yksi line on ripo. Niin, mutta en mä viitti sanoa, mistä oikeasti kertoo. No, se olisi political statement. Okei, no ei. Mutta tää on nyt political statement, suhtautukaa tähän biisiin. No niin. Yeah.
tämä biisi on mies nyt tulossa. Tota, tulee kuuntelemaan sit Simo Seppälä. Se tulee kuuntelemaan. Se tulee tuolta just. Joo. Prepare. Tervetään Simo Seppälä sisään. Tehdäänkö se vähän hauska juttu, että kun Simo Seppälä astuu sisään, niin kaikki taputtaa ihan villisti. No niin. Joo, tehdään. Ei vitsi, tästä tulee hauskaa. Ei, Simo Seppälä menee viereiseen baariin. Ei, ei, näte tule. Simo, tuu sisään nyt. Ai niin, se kuulee tämä kaikki. Se kaiuttimet kadulla, se kuuli suunnitelma. Nyt vitsi jätkä. No ei, ei, se, no, joo, ei. No ei, nyt se on oma vika. Niin, nyt jää aplodit kuolema. Sieltä se tulee. Samuli-messissä. Tässä on siinä Joonas ja Samuli messissä. Noniin, let's rockin. Okei. Ryllä. Sieltä tulee! Okei. Now launching down on tracks. You play that and not turn to play.
Niin, seuraavat. Niin. Antako vielä aplodit? Mainia Lain! Pidetään pieni tauko ja sitten hetken päästä. Tim Shen! Juokaa te. Hyvä, että olet seuraavaksi. Valion Light 2. Hyvä, Joonas. Kiitos. Oikein hieno. Sori, mahtaa. Ei se mitään, tämä keikka on loppu just. No. Onnistaa se, että siellä kuitenkin. Niin, tää kyllä. Tuliko sä itse, ne puhuu saksaa? Hetkä. Joonas ja Oja. Siinä yhdessä bändissä. Joo, joo. Eikö biisi? Oho. Ai niin, nyt keikka loppu, niin nyt saa zoomata. Hei, no voin ehkä leikata siihen alkuun, että se näyttää sillä pikkaan alkamassa. Niin. Pistää YouTubeen. Tästä monet tytöt maksaa miljoonia tästä pätkästä. Totta kai. Pitää kuvata paikan meiningi. All right.